Tämän videon tarkoitus on valmistaa sinua etukäteen Torinon olympiakisoihin ja saada joukkueen peli lyhyessä ajassa kuntoon. Hyvä maalivahti ja puolustuspeli ovat pelin selkäranka sekä perusta hyökkäyspelille. Tavoitteena on yksinkertainen ja selkeä pelitapa. Puolustuspelin kaksi tärkeintä periaatetta ovat: 1. Antaa paine vastustajan kiekolliselle pelaajalle sekä 2. Keskustan tiivis puolustaminen. Meidän haaste on toteuttaa nämä kaksi periaatetta isossa kaukalossa. Pelata aktiivisesti, antaa painetta, mutta samalla pitää viisikko tiiviinä. Karvaus alkaa useimmiten omasta hyökkäyksestä. Ratkaisevaa on lähimmän pelaajan nopea reagointi. Lyhyt viive hyökkäyksestä puolustukseen. Anna paine vastustajan kiekolliselle. Säilytä tasapaino 1-2-2 hyökkäysalueella. Päätypelin painekolmio: 1 kiinni, 2 keskusta, 3 painoton puoli. Säilytä tasapaino ja pysy pelin sisällä. Olet puolustamassa. Pelin tasapaino syntyy vastaliikkeellä. Toinen antaa paineen, toinen varmistaa. Karvaus on jalkatyötä. Ole valmis karvaamaan ja takakarvaamaan. Riko vastustajan pelirytmi ja aiheutat virheen. Kun vastustajaan ei pääse kiinni, toinen puolustusvaihtoehto on puolustaa keskustaa ja ohjata vastustaja laitaan. Ison jään painekolmio: 1 ohjaa, 2 iskee vastaan, 3 peittää keskustaa. Hyökkäjien paikavaihto on hyvä keino säilyttää puolustusliike ja pitää punaviiva. Hyökkääjä painottomalta puolelta peittää lyhyet syötöt keskustaan. Hyökkääjien tehtävä on pitää punaviiva, puolustajien siniviiva. Muista, tavoite on puolustaa keskustaa ja ohjata vastustaja laitaan.
ja kiekon riistosta nopea kääntö hyökkäykseen. Puolustusalueen pelissä tärkeintä on aloittaa aktiivinen puolustaminen heti siniviivan ylityksen jälkeen. Se tarkoittaa kiekolle hyvää painetta sekä takakarvauksen kautta kiekottomien vastustajien merkkausta. Löydä oma miehesi. Puolustusalueella puolustaminen on mies vastaan pelaamista sekä keskustan ylimiehitystä ylhäältä päin. Riiston jälkeen nopea kääntö hyökkäykseen. Hyökkäyspelin keskeisin periaate on voittaa tila keskelle. Avauspeli kentän keskustan kautta luo perustan monipuoliselle hyökkäykselle, jota on vaikea puolustaa. Ensimmäinen vaihtoehto voittaa tila keskelle on omat jalat. Valmistaudu jo kiekottomana. Kun saat kiekon, voita tila keskelle. Haltuunoton jälkeen nopea liike eteenpäin. Ensimmäinen kiekoton pelaaja maalille antaa hyökkäykselle kärjen. Vielä kerran. Laidasta keskelle ja hyökkäys aukeaa. Toinen vaihtoehto päästä keskustaan on tarjota syöttöpaikkaa. Syöttö keskelle siniviivan alle avaa keskialueen. Keskushyökkääjä on päävastuussa nopeasta tarjonnasta keskelle. Liike keskelle ja syöttö keskelle, pidä keskialue leveänä. Puolustajan osallistuminen hyökkäyspeliin antaa alueellisen ylivoiman. Hyökkäyksen päätöksessä tulee löytyä 3 tasoa: kiekollinen, maalille menijä sekä takamies. Puolustajan tuki hyökkäyksen päätöksessä: tue keskelle ja palaa viivaan. Myös päätypelissä: tarjoa keskelle ja palaa viivaan. Jos et pysty voittamaan tilaa keskelle, pysy kiekossa ja etsi uutta mahdollisuutta. Liiku, pysy kiekossa ja pidä hyökkäys tasapainossa.
Muista painottoman puolen apu. Vielä kertauksena. Tiivis puolustus. Pelaa keskelle. Pysy kiekossa. Ja muista painoton puoli. Tavoitteena aktiivinen alivoima, jatkuva paine lyhyillä vaihdoilla. AV-karvaus 1-3. 1 ohjaa vastustajaa laidalle ja 3 linja takana. Vastustajan puolen vaihdossa 1 ja keskushyökkääjä voivat vaihtaa paikkaa. Kun kiekko ylittää siniviivan, kaikki 4 pelaajaa ovat alueella. Välitön paine ja keskusta kiinni. Ja uudestaan. Sekä varma purku. Jos vastustaja saa hyvän kontrollin kiekkoon, pelaamme pienellä boksilla. Puolustajat lähellä maalia, kiekon puolen hyökkääjä estää viivasyötön ja painoton hyökkääjä poikittaisyötön. Suora hyökkäys on ensimmäinen mahdollisuus luoda maalintekotilanne. Kiekon sisäänviennissä keskialueen kiihtyvä liike ja kaikkien kiekottomien pelaajien nopea apu sinisen sisälle on ratkaisevaa. Ylivoimapelin tavoitteena on tuottaa laukaus sekä jatkotilanne maalin eteen. Jos pakit pelaavat leveänä, yhden hyökkääjän on oltava maskissa. Yläkierron avulla saadaan alueellinen ylivoima viivaan ja laukaus. Ja uudestaan. Hyökkäysalueen aloitus on hyvä mahdollisuus luoda maalintekotilanne.